Päivää jälleen kerran. Meillä on tänään aiheena proteiinit, eli jatketaan makroravinteella. Jos te olette katsonut aikaisempia videoita, eli hiilihydraatti- ja rasvavideoita, niin käykää katsomassa ne ehdottomasti. Tämä jatkuu vähän niin kuin samasta aiheesta. Trilogia. Trilogia, kolmasosa. No aika paljon ja aika usein tulee proteiiniaiheisia kysymyksiä, niin kuin monissakin eri yhteyksissä. Meiltähän löytyy aikaisemmin jo proteiinisynteesivideo. Me ollaan mun mielestä aika paljon puhuttu. Aika paljon puhuttu proteiinista, mutta otetaan tämmöinen nyt niin kuin, tämmöinen peruskatsaus, mihin kerätään niin kuin ne tärkeimmät pointit järjestyksessä. Tiiviisti. Ja miten se liittyy lihaskasvuun. Se on ehkä se lihasmassan kasvu ja voimakasvu. Mitä on proteiini? Joo, no proteiinit eli valkuaisaineet, niin ne koostuu aminohapoista. Ja tässä mun mielestä mennään jo niin kuin tosi paljon metsään siinä, että kun otetaan aminohappo lisää vaikka treenin aikana, niin sitten ollaan sellainen, että joo, tämä on proteiini, mutta ei, kun proteiini siis koostuu aminohapoista. Ja proteiinit on ylipäätään kehossa niin kuin käytännössä kaiken rakennusosia ja lihaksissa etenkin. Proteiinisynteesissä sitten tehdään uutta lihaskudosta. Eli ei mennä nyt niin kuin sen syvemmälle tuohon proteiiniin. Siitä voi, jos on kiinnostunut, niin siitä löytyy kyllä tutkimuksia ihan riittävästi ja aika monesta näkökulmasta. Mutta mennään järjestyksessä, että mikä on tärkeintä siinä proteiinin saannissa ylipäätään, että se olisi mahdollisimman paljon sitä harjoittelua tukeva. Numero yksi. Kokonaismäärä. Eli se oikeastaan ajaa kaiken muun edelle, jos nämä laitetaan järjestykseen. Totta kai kaikilla on merkitystä, mutta kokonaismäärä on se tärkein, että proteiinia tulisi vuorokauden aikana riittävästi. Ja esimerkiksi jossain, kun on tutkittu intermittent fastingia, niin niissä tutkimuksissakin on huomattu se, että se kokonaismäärä on oikeastaan niin kuin tärkein. Esimerkiksi dietatessa, että se lihasmassa säilyy, niin se on niin kuin se ykköstekijä siellä. Ykkösjuttu. Jos ollaan normaalissa tilanteessa, treenataan kovaa, syödään paljon, niin semmoinen riittävä proteiinin määrä vuorokauden aikana näyttäisi olevan noin 1,2-2 grammaa per painokilo. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ei olla miinuskaloreilla, eli millään diettijaksolla. Silloin se määrä voi olla mahdollisesti vähän suurempi. Esimerkiksi Hennessyn katsauksen mukaan niin 2-3 grammaa per painokilo. Mutta tämä on ainoastaan niissä tapauksissa, kun se energian saanti on miinusmerkkinen. Silloin voidaan hyötyä siitä, että syö vähän enemmän kuin se 2 grammaa. Mutta muuten 1,2-2, todennäköisesti hieman ehkä lähempänä 2, mutta ne erot 1,2 ja 2 välillä on melko pieniä. Yleisesti suositellaan sitä 1,8. Joo, se taitaa olla tämmöinen turvallinen vaihtoehto siihen. Okei, sit kun on riittävästi proteiinia päivän aikana, niin sit pitäisi ruveta vähän huomioimaan sitä, että se tulee riittävän laadukkaista lähteistä. Ja niin kuin aikaisemmin oli puhe, niin proteiinit koostuu aminohapoista. Ja tutkimuksissa on osoitettu, että leusiini on niistä aminohapoista niin kuin se number uno tässä hommassa, että saadaan proteiinisynteesi käyntiin. Ja leusiiniä tarvitaan sellainen about 3 grammaa siellä tai niin 3 grammaa per ateria, että saadaan boostattua sitten tarpeeksi proteiinisynteesiä. Ja näihin niin kuin proteiinin laatuun viittaavissa tutkimuksissa siellä käytetään erinäköisiä tämmöisiä arvosteluasteikkoja, esimerkiksi biologinen arvo, joka se niin sanotusti korkein arvo on 1. Ja mitä lähempänä ykköstä ollaan, niin sen niin sanotusti laadukkaampi se proteiinilähde on. Että jos tietyt kasvikunnan proteiinit, niin ne on todella heikkoja sen aminohappoprofiilin puolesta, kun taas sitten esimerkiksi joku kananmuna tai liha, niin ne on melko korkealla siellä asteikolla. Eli niissä on niitä kaikki aminohappoja, mitä sitä tarvitaan ihmisenkin. Kyllä, ja sopivassa suhteessa. Kun on kokonaismäärä kunnossa ja laatukunnossa, niin sen jälkeen voi keskittyä siihen, että se kerta-annos olisi sopiva. Eli niin kuin äsken mainittiin, niin noin 3 grammaa leusiinia, mutta totta kai niitä muitakin aminohappoja pitää saada. Ja vähän ihmisen koosta riippuen, niin 22-36 grammaa proteiinia aterialla on semmoinen aika hyvä arvaus tämän hetken aiheeseen liittyvän tutkimuksen perusteella.
Mutta tässä ei ole se, että ei imeydy enempää, että se on niinku täysin myyttiä, vaan se on tota, sitten enemmän tämä, että tota, saa niinku sopivan annoksen pitkin päivää. Kyllä, tai oikeastaan tämä viittaa siihen, että se on riittävä se annos, kerta-annos siihen, että voi maksimoida sen proteiinisynteesin. Siitä suuremmat määrät ei lisää sitä proteiinisynteesin määrää sillä kyseisellä aterialla. Mutta esimerkiksi jos on henkilö, joka syö vain kerran päivässä, niin sen kannattaa syö enemmän kuin se 36 grammaa. Eli kokonaismäärä ja laatu ajaa edelleen tämän asian edelle. Sitten kun nämä kolme edellä mainittua hommaa on kunnossa, eli kokonaismäärä ja laatu, ja sitä saataisiin kerta-annoksina riittävää määrästä proteiinia, niin sen jälkeen tullaan ajoitukseen ja jossain määrin rytmitykseenkin. Ja ajoituksella nyt tarkoitetaan mahdollisesti sitä, että esimerkiksi harjoituksen ympärillä olisi riittävästi proteiinia, ja sen lisäksi se olisi sopivissa määrin tasaisesti asetettu sinne päivän mittaan se proteiini. Et se on esimerkiksi 3-6 proteiinipitoista annosta, missä olisi kaikissa vähintään se yhdelle aterialle riittävä määrä proteiinia, niin se auttaisi maksimoimaan sitä päivän aikana saatua proteiinisynteesiä. Eli tutkimuksessa on esimerkiksi ollut aamuisin hyvin pieniä määriä proteiinia ja sitten iltaisin vähän suurempia verraten siihen, että se on tasaisesti riittäviä annoksia päivän mittaan, niin näissä tasaisissa annoksissa päivän mittaan niin on saatu korkeampi nettoproteiinisynteesi sille päivälle. Ja tasaisesti 3-6 kertaa päivän mittaan niin riittävästi proteiiniä, niin ollaan aika lähellä, kunhan nämä edellä mainitut asiat toteutuu, eli että se kokonaismäärä ja laatu on kunnossa. Yhteenvetona vielä, niin 1,2-3 grammaa per painokilo. Per painokilo proteiinia riittävän laadukkaista lähteistä, eli lähteistä, jossa on riittävästi aminohappoja ja erityisesti sitä leusiinia. Ja tämmöisiä lähteitä on eläinkunnan tuotteet, kuten esimerkiksi kana, liha, kala, kananmuna, maitotuotteet. Niissä on erittäin hyvä aminohappoprofiili, eli siellä on riittävästi niitä aminohappoja oikeassa suhteessa, oikeat määrät. Sitten jos on jollain kasvisruokavaliolla tai niin kuin vege, niin sit pitää enemmän tarkkailla sitä, kun tosiaan täytyy ottaa useimmista lähteistä, että saadaan ne kaikki aminohapot sinne ruokavalioon. Kyllä. Toki me ei ole nyt kasvisruokavalion asiantuntijoita, mutta esimerkiksi joku nyhtökaura tai härkäpapu tai mitä näitä on, niin niissä on aika hyvät aminohappokoostumukset. Sitten oli muutama kysymyskin vielä kaiken lisäksi. Kysymys numero 1. Mä kysyin näitä jossain vaiheessa Snapchatissa, mutta mä en nyt ole käyttänyt Snapchatia vähän aikaa, joten älkää kysykö siellä. Kysykää Instagramissa. Ensimmäinen kysymys, onko maitorahka hyvä proteiinilähde? On. Vastaus on. Se on maitotuote, siinä on kaikkia aminohappoja, tai siis näitä ihmisen proteiinisynteesin tarvittavia aminohappoja, ja se on proteiinipitoinen ruoka. Että ainoa siinä on se, että se on kaseiini, niin se imeytyy vähän hitaammin, mutta siinäkin on se, että se niin kuin nettona se proteiinisynteesi on kuitenkin ihan yhtä hyvä. Sen lisäksi se on tosi halpaa. Tällainen käytännön juttu. Seuraavaksi, onko väliä, että juoko jotain Hera 80 tyylistä proteiinia vai juoko isolaattia tai mahdollisesti hydrolysoitua heraproteiinia, niin proteiinisynteesin kannalta ei ole. Eli no oikeastaan kaikilla on saatu samalla proteiinimäärällä, niin on saatu sama vaste aikaiseksi. Sitten voi tulla, että jos ei vatsa kestä Hera 80 pieruheraa, niin sitten ei ehkä kannata sitä ostaa. Pitääkö paikkansa, että jos nauttii yhdellä aterilla pelkästään proteiinia, eikä siis yhtään hiilaria tai rasvaa, niin elimistö käyttää osan proteiinista energiaksi? Sitä on ainakin tutkittu, että tietyissä määrissä, kun otetaan proteiinia, esimerkiksi nopeasti imeytyvää proteiinia, niin silloin niitä aminohappoja käytetään kyllä energiaksi, eli niitä hapetetaan siellä kehossa tehokkaammin kuin esimerkiksi jossain hitaasti imeytyvässä lähteessä. Eli esimerkiksi hera vs. pihvi. Ja todennäköisesti, jos siinä ympärillä ei ole hirveästi syöty, että syöt pelkästään, niin silloin se aminohappojen hapettuminen on tehokkaampaa kehossa, mutta sitten sitä voidaan kompensoida taas myöhemmin esimerkiksi. Kyllä, ja sama esimerkiksi treeniaikana, jos ei ole syöty hiilareita riittävästi päiväaikana
glykogeenivarastot on tyhjennyt ja sitten vedetään vaikka jotain aminohappoja, niin sitä voidaan mahdollisesti muuttaa jossain määrin. Tai voidaan muuttaa sitä glukoosiksi, jolloin sitä käytetään energiaksi. Eli syökää riittävästi hiilaria. Sitten on semmoista kysytty, että täytyykö juoda palautusjuoma? Ja no palautusjuoma nyt yleensä tarkoitetaan juomaa, jossa on proteiinia ja mahdollisesti hiilihydraattia, vähän riippuen tapauksesta mahdollisesti kreatiiniakin. Niin tämä on vähän, ei välttämättä tarvii, mutta jossain tapauksessa tarvii. Mutta sanotaan, että jos syö hyvin pikaisesti esimerkiksi tunnin, noin tunnin päästä treenistä, niin ei välttämättä tarvitse. Mutta jos ei esimerkiksi ole nälkätreenin jälkeen tai ei pääse muutamaan tuntiin syömään, niin kyllä mä nappaisin jonkun riittävän proteiiniannoksen. Ei se tarvitse olla palautusjuoma. Koko ennen vanhan koulussa me syötiin tonnikalat aina treenin jälkeen. Avasiko te niinku sellaisen öljyslevan tonnikalat? Kyllä, pukuhuoneessa saman tien. Se oli mun mielestä ihan ok kanssa. Mutta joo, on ihan hyvä juttu. Esimerkiksi Hulmin tutkimuksessa ne testasivat just tätä heraa, niin tuntiin harjoittelun jälkeen niin se nostaa proteiinisynteesiä enemmän kuin se, että olikohan se kahden tunnin jälkeen nautittu hera. Kyllä, eli se, jos ei pääse syömään, niin ehdottomasti. Ainakin, jos haluaa optimoida kehitystä. Kyllä, kyllä. Mutta edelleenkään se ei mene näiden muiden edelle, esimerkiksi tuon kokonaismäärän tai laadun edelle. Et sen muistaa laittaa asiat tärkeässä järjestyksessä. Sitten usein kysytään nykyisin jossain määrin meihin kohdistuen niin kuin treeniaikaisesta aminohapoista erään videon perusteella. Eikä siitä oikein ole mitään yhtenäistä konsensusta edelleenkään, että se on aika semmoinen niin kuin, no ehkä ei, mutta ei niin kuin ole kumpaankaan suuntaan selkeätä viitettä. Multakin monesti kysytään, että kannattaako käyttää, niin mä sanoin, että jos on sen verran ylimääräistä ja haluaa sen siihen sijoittaa, niin ja usko, että siitä on ja usko, että siitä hyötyy niin ehdottomasti. Koska placebollakin on hyötyä. niin, ei siinä ole mun mielestä mitään vikaa, että sitä käyttää, mutta mieluummin just EA:ta, jos jotain käyttää, mutta mä itse pyrin siihen, että syön riittävän proteiiniannoksen ennen harjoitusta ja sitten mahdollisesti pian sen jälkeen tai sitten juo sen palautusjuoman. Mutta muuten mä en oikein löydä siihen perustetta, että miksi semmoista tulisi. Ja mullakaan ei ole mitään niin kuin fysiologista perustetta sille, että mitä se ylimääräinen aminohappo enää tekisi niin kuin kropassa sen harjoituksen aikana, jos siellä juodaan jo vaikka hiilihydraattia, mikä nostaa insuliinit ja on jo sitä kautta antikatabolinen siellä. Kyllä, ja ennen treeniä on syöty tukeva annos proteiiniin. Niin ja sen jälkeenkin niin, syödään. Niin, ei se ihan hirveästi kerkeä se veren aminohappopitoisuus laskemaan siinä harjoituksen aikana. Ja tosiaan niitä tutkimuksia on, niin osassa on saatu jotain hyötyä. Toisestaan se koko juttu debunkataan, niin niistä ei saa sellaista tiettyä konsensusta, niin kuin sä sanoit. Et se on lähinnä sitten, nämä niin kuin positiiviset kokemukset perustuu siihen, että ihmiset kokee, että siitä on hyötyä. Mutta monesti se hyötykin voidaan sitten vähän kriittisemmällä tutkimisella niin vähän niin kuin nollata, että esimerkiksi lisääntynyt kalorimäärä tai ihan lisääntynyt energia siinä treenin aikana, niin ihan vain kaloreiden takia. Että itse omien kokemusten mukaan tällä hetkellä niin ei ole mitään eroa ollut, että onko juonut pelkkää hiilaria vai hiilaria ja EA:ta. Ja sama kokemus on oikeastaan tällä hetkellä kaikkien valmennettavien kanssa. Osa minun valmennettavista käyttää edelleen EA:ta hiilarin kerran, mutta henkilötyöiden kanssa on jätetty se pois ja menty pelkällä hiilihydraatilla, niin ei ole oikeastaan, siis ei ole huomattu yhtään mitään eroa. Että sanon aina, että saa käyttää jos haluaa. Ei minulla ole mitään sitä vastaan, että ei se ole ei se ole meiltä pois. Ei se ole meiltä pois yhtään, mutta se on, sanotaanko, että se on aika hyvin markkinoitu toi lisäravinne business ja sitten kannattaa ehkä miettiä, että ketkä näitä suosituksia sen aminohappojen käytön osalta tekee. Ne on yleensä henkilöt, joiden palkka maksetaan sillä teidän ostoksella, kun te ostatte sitä aminohappoa. Niin
siinä on ehkä jo ihan hyvä motiivi lähteä niitä suosittelemaan. Ja mä haluan sanoa sen vielä, että jos nyt tulee paljon dataa aminohappojen puolesta, niin me kummatkin ollaan täysin valmiita niin kuin muuttamaan kantamme sitä niin kuin siihen suuntaan, että niistä on hyötyä. Kyllä. Saman tien, kun on todisteita, niin itsekin sitten rupean näin käyttämään sitä, mutta todennäköisesti ne ei tule ne todisteet ihan näin, vaan siihen menee vähän aikaa ja ei mä tiedä, mihin suuntaan se homma menee, mutta uskon, että ei todennäköisesti hirveän paljon kumpaakaan suuntaan. Olikohan meidän proteiinijuttu siinä? Se oli siinä. Me jatketaan muuten uudella konseptilla hyvinkin pian. Jatketaan uusissa merkeissä. Uudet tuulet puhaltavat. Uudet tuulet puhaltavat. Pysykää kuulolla. Palataan pian.